Me ollaan nyt täällä Karin studiolla ja mä olen Stefan Lindfors ja hän on siis Kari ja tämä on Karin studio. Eli autismisäätiö otti yhteyttä minuun, jos mä haluaisin erään Hannan kanssa yhdessä suunnitella sellaista keppulinimistä esinettä ja mä sanoin, että no valitettavasti en halua, koska mä muotoilijana haluan itse suunnitella mun esineet, mutta jos Hannalla on ajatus tästä keppulista, mikä se on, niin hän voisi olla ikään kuin mun toimeksiantaja ja mä voisin sitten muotoilijana funtsi, että mikä se voisi olla. Sitten muutaman keskustelun jälkeen autismisäätiön ihmisten kanssa ja pohdittua vähän vaihtoehtoja, niin päädyttiin siihen, että lasi olisi se materiaali tälle keppulille, jolloin mun piti tietysti löytää joku hyvä lasintekijä, koska en mä nyt siihen sirkuksen enää tässä iässä lähde. Ja tutustuin Kariin, mietittiin, että tää on hyvä sauma. Sitten oli enää se pikkujuttu, että mitä ihmettä me nyt tehdään. Kuten mä yleensä muotoilijana esinemaailmassa aina pyrin löytämään jonkun idean, jonkun ikään kuin oivalluksen sen tuotteen tai esineen kanssa, niin samaten tällä kertaa. Ja sitten mietin, että jos se olisi jonkunlainen keppuli, kippuli, kulho tyyppinen asia, joka eläisi. Että se niin kuin nousisi aina pystyyn, mutta sen kanssa se voisi olla tämmöinen terapeuttinen juttu, että kun sulla ei ole muuta tekemistä, niin näin. Kysyn Karilta, onko tämmöinen ylipäätään mahdollista, ja hänen mielestä oli, ja nyt hän on näitä tehnyt, ja nyt me näytetään näitä teille. Tämmöinen. Nämä on kaikki uniikkeja. Nämä on kaikki uniikkeja, ihan käsin tehtyjä, ilman muottia, niin sanotusti vapaasti puhallettuja. Riihimäellä Mafkait Alakosken lasinpuhaltimossa. Täällä on sisällä sellaisia niin sanottuja soodakuplia, eli täällä on sellainen tähti taivasta, mitä kukin siinä haluaa nähdä. Ja jokainen omansa tietysti. Joo, kaikki on oma yksilöllisiä. Mitä tällä tehdään? En mä tiedä, keksikää itse. Siihen voi laittaa vettä ja ehkä tuikkukynttilän tai mun tytär ainakin laittaa korut sinne. Hiekkaa ja tuhkis. Esimerkiksi. Sormisuolaa. Joo. Kuka mitäkin keksi. Tai sitten vaan pyörittelee sitä. Joo, näissähän oli toi haaste, toi pohja, että kuinka se saadaan ihan pyöreäksi niin sanotusti hyttivalmiina. Eli siihenkin sitten löytyi keino. Joo, koska sen suuaukon olisi oltava niin kuin suhteellisen vaaka silloin, kun se lopultakin sitten rauhoittuu siinä liikkeessä. Ja aika hyvin se tätä ei ole hiottu ollenkaan, että se on ihan täysin niin kuin kuumana muotoiltu sekä suupuoli että pohjapuoli. Niissä on omat haasteensa, mutta kyllä se hyvin onnistuu. Sitten tuli ajatus vähän eri väreistäkin. No, väriäkin on mahdollista sitten saada. No niin. Se onnistuu. Ja Hannalle paljon kiitoksia, että hänellä oli tällainen ajatus. Ja tietysti mä olen iloinen autismisäätiölle toimeksiannosta, että me saadaan tehdä jotain, kun elämässä täytyy tehdä asioita. Tuntuu hyvältä kädessä. Mm-hmm. Semmonen projekti. Joo, se on. Lähtee tästä liikkeelle. Kiitämme tästä.